Otavallan hovissa erikoisuutena on vinot seinät 6. ja 7. kerroksessa. Vinot seinät on toteutettu puuelementeistä, jotka valmistetaan YIT:n omalla puuelementtitehtaalla Hämeenlinnassa. Elementit on toimitettu työmaalle asennuspäivän aamuna. Nosturin alahenkilö valmistelee puuelementit maasta käsin. Hän muun muassa poistaa elementin suojamuovit ja kuljetustuet, jotta elementti on asennettavissa suoraan paikalleen. Kun kaikki tarvittavat valmistelut on tehty, asennetaan elementti nosturiin ja siirretään asennuspaikalleen. Elementteihin on suunniteltu valmiiksi nostokoukut, joista nosto tapahtuu. Tämä kyseinen elementti asennetaan 7. kerrokseen 2 parvekkeen väliin. Elementti pitää asentaa valmiiksi oikeassa asennuskulmassa, joten elementti nostetaan nelipiste-nostona. Puuelementin asennusta varten kaikki asennustarvikkeet on tuotu oikeaan kerrokseen valmiiksi, jotta asennus kävisi mahdollisimman helposti. Tämä elementti ujutetaan 2 parvekelaatan välistä 6. kerroksen elementin päälle. Asennus parvekelaattojen väliin on tarkkaa ja molemmissa reunoissa on henkilöt varmistamassa, ettei elementti ota kiinni parvekelaattoihin. Puuelementti lasketaan alemman kerroksen elementin päälle kulmaraudoille, jonka jälkeen elementti lukitaan paikalleen rakennesuunnittelijan ohjeistamalla tavalla. Lopuksi elementti kiinnitetään yläreunasta kulmarautojen avulla betoniholviin. Asennuksen yhteydessä puuelementin ja betoniliittymien välit lämmöneristetään. Muut viimeistelytyöt, kuten esimerkiksi höyrynsulun tiivistykset, tehdään asennuksien jälkeen asuntojen puolelta.